Jos olisi mahdollista nähdä sydämeen, mitä me sieltä löytäisimme? Yllättyisimme huomatessamme, että ihmisen sisimmässä asuu kaipaus läsnäoloon. Hiljainen halu yhteyteen. Näin kauniisti ekumeenisen Tesee-yhteisön perustanut veli Roger kuvaa ihmisen syvintä kaipausta. Kaipausta yhteyteen. Ihminen kaipaa yhteyttä Jumalaan ja toiseen ihmiseen. Minäkin olen tuon yhteyden etsijä. Olen etsinyt yhteyttä Jumalaan luostareissa, Amerikan megakirkoissa, luontopoluilla ja pyhiinvaelluksilla. Mutta täällä, tässä kirkossa olen löytänyt yhteyden yhteisöön. Olen ymmärtänyt olevani osa jotakin suurempaa ja täällä, tässä kirkossa, Jumala on koskettanut sydäntäni. Tämä kirkko on minun kotikirkkoni. Täällä minut on vihitty papiksi. Täällä olen saanut iloita ja itkeäkin. Täällä olen saanut olla lähellä Jumalaa, mutta joskus myöskin kiukuspäissäni vähän kauempana Jumalasta. Vaikka tämä kirkko on erityisen rakas minulle, niin tämä ei kuitenkaan ole minun kirkkoni, vaan tämä on Kristuksen kirkko. Kristus on yhteyden lähtökohta. Hänen kauttaan yhteys rakentuu myös menneisiin ja tuleviin sukupolviin. Kuulun äitinä, tyttärenä, mummina, sukupolven ketjuun, joka kaikkien ilojen ja surujensa kanssa on saanut tulla tähän kirkkoon ja tämän alttarin äärelle. Toivon, että Mikkelin hiippakunnan piispana voin omalta osaltani olla rakentamassa yhteyttä Jumalaan ja toisiimme. Tänään saamme kaikki tulla yhdessä Kristuksen kasvojen eteen ja iloitsen teistä kaikista, jotka tänään osallistutte tähän yhteiseen juhlaan. Ole siis sydämellisesti tervetullut kirkkoon. Tänään vihitään Mari Parkkinen Mikkelin hiippakunnan piispaksi. Parkkinen on teologian tohtori, mutta hän on monelle tuttu myös radioäänenä ja muissa rooleissa median piirissä. Ennen piispan tehtävää Parkkinen oli Imatran seurakunnan kirkkoherra. Piispan vihkimyksen toimittaa arkkipiispa Tapio Luoma avustajineen. Kulkuossa ovat Suomen piispoista Mari Leppänen, Bo-Göran Åstrand, Kaisa-Mari Hintikka, Teemu Laajasalo, Jari Olkkonen, Matti Repo, Matti Salomäki ja Jukka Keskitalo. Kirkkojen rajat ylittävästä yhteydestä kertovat osaltaan ulkomaiset piispat. Apulaispiispa Gisli Gunnarsson Islannista, Aarhusin piispa Henrik Wiig Poulsen Tanskasta, piispa Jaanos Zemerei Unkarin läntisestä hiippakunnasta, piispa emeriitta Solveig Fiske Norjasta, Uppsalan piispa Kaarin Johannesson Ruotsista ja piispa Tiit Salumeen Virosta. Mukana on myös Munib Jonan, Jordanian ja Pyhänmaan evankelis-luterilaisen kirkon piispa emeritus. Mari Parkkinen teki väitöskirjansa aiheesta palestinalaiskristittyjen uskonnojen kenttämuutoksessa ja työskenteli aikoinaan piispa Jonanin työtoverina. Parkkinen on järjestyksessä 11. piispa Mikkelin hiippakunnassa. Hiippakunnan historia alkaa jo vuodesta 1554, jolloin perustettiin Viipurin hiippakunta. Nykyinen hiippakunta perustettiin 1897 Savonlinnan hiippakunnaksi ja hiippakunnan keskus siirtyi 1924 Viipurin ja sodan jälkeen tänne Mikkeliin.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Hyvä Mikkelin hiippakunnan uusi valittu piispa Mari Parkkinen, sisaremme Mari. Hyvä kokoontunut seurakunta. Kun meidän kirkossamme johonkin hiippakuntaan valitaan uutta piispaa, ilmassa on jännitystä. Kiinnostuneina seurataan, ketkä asetetaan ehdolle vaalissa. Halutaan saada selville, millaista kokemusta, osaamista, ajatuksia ja visioita ehdokkailla on. Keskustellaan siitä, kuka ehdokkaista olisi sopivin luotsaamaan hiippakuntaa kohti tulevaisuutta ja osallistumaan koko kirkkomme johtamiseen. Jännitys pitää otteessaan myös ehdokkaat. Piispaksi valitun mielessä jännitys ei kuitenkaan pääty vaalituloksen selviämiseen. Silloin alkaa toisenlainen jännitys. Millainen uusi vaativa tehtävä mahtaa olla? Selviänkö siitä? Osaanko oikealla tavalla hoitaa virkaa, jolla on pitkät perinteet ja jonka haltijaa kohtaan osoitetaan paljon odotuksia ja toiveita? Millaiseksi oma elämäni muodostuu ja mitä kaikkea mahtaakaan tulla eteen? Hyvä Mari, tällaiset kysymykset eivät taida olla sinulle outoja. Kohtaat aivan samat tuntemukset ja kysymykset, jotka ovat tulleet tutuiksi jokaiselle valitulle piispalle. Merkittävän viranhoidon alkaessa ei voi olla tajuamatta omaa pienuuttaan ja arvostamatta niiden ihmisten merkitystä, jotka rukoilevat piispansa puolesta. Tuskinpa missään muualla meidän yhteiskunnassamme jonkun yhteisön uusi johtaja otetaan vastaan samalla tavalla kuin uusi johtaja otetaan vastaan kirkossamme. Tässä messussa sinä, Mari, saat vastattavaksesi kysymyksiä, joiden on tarkoitus julkisesti kaikkien kuullen osoittaa, että haluat sitoutua virkaasi oman kirkkomme ja koko Kristuksen kirkon palvelijana. Jokaisen kysymyksen yhteydessä sinua rohkaistaan Raamatun sanalla. Kollegasi pukevat sinut piispan viran tunnuksiin ja lopuksi sinut siunataan kätten päälle panemisella ja rukouksella. Ja tämän kaiken keskellä sinä itse saat olla levollisella mielellä, sinua kannetaan. Piispan vihkimyksesi tapahtuu lähimmäisen sunnuntaina. Kirkon työssä on aina kysymys lähimmäisestä ihmisestä. Kirkko ei ole olemassa itseään varten, vaan ihmisiä varten. Piispan on määrä olla yhteyden rakentaja. Sinä, Mari, olet elämäsi varrella kohdannut lukuisia ihmisiä. Olet kulkenut sellaisia polkuja pitkin, joiden varrella saatu kokemus ihmisten kysymyksistä ja ajatuksista on mitä hyödyllisintä nyt, kun aloitat Mikkelin hiippakunnan piispana. Hyvä seurakunta, Mikkelin hiippakuntaa ja meidän kirkkoamme on johdatettu tähän päivään. Me uskomme, että piispan vaalissa on tapahtunut Jumalan tahto. Me rukoilemme uuden piispan puolesta, pyytäen hänelle voimia ja viisautta. Me pyytämme rukouksissamme siunausta myös Marin läheisille, jotka kulkevat hänen rinnallaan. Hyvä Mari,
Pian haltuusi luovutetaan piispan viran tunnukset. Ota ne vastaan rohkeasti. Kaikissa virkasi tunnuksissa ilmenee tavalla tai toisella kirkon usko ylösnouseeseen Jeesukseen Kristukseen. Todista tästä Herrasta iloisesti ja avarasti. Luota Jumalan johdatukseen, joka on tuonut sinut tähän hetkeen ja vie sinua myös tästä eteenpäin. Mukanasi on kaikissa vaiheissa itse kaikkivaltias Jumala. Tänään Mari Parkkinen vihitään apostolisen perinteen mukaisesti kätten päälle panemisella ja rukouksella piispan virkaan. Pyydän nyt lakimiesasessoria lukemaan Mari Parkkisen viranhoitomääräyksen. Mikkelin hiippakunnan piispan vaalissa kesäkuun 16. päivä on kirkkoherra teologian tohtori Mari Parkkinen saanut enimmät äänet, ja hänet on valittu Mikkelin hiippakunnan piispaksi. Tämän vuoksi tuomiokapituli antaa Mari Johanna Parkkiselle viranhoitomääräyksen Mikkelin hiippakunnan piispan virkaan 1. syyskuuta 2023 alkaen. Tätä virkaa hänen tulee hoitaa niin, että hän saattaa siitä vastata sekä Jumalan että ihmisten edessä. Mikkelin hiippakunnan tuomiokapitulissa 8. päivä elokuuta 2023 Seppo Häkkinen piispa, Arja Huuskonen tuomiorovasti, Jyri Klemola lakimiesasessori, Kirsi Hämäläinen pappisasessori, Aimo Koskelo maallikkojäsen. Olemme tässä juhlassa Jumalan kasvojen edessä. Jumala on pyhä ja hänen kirkkautensa täyttää koko maan. Ilman häntä kuljemme pimeässä. Tunnustakaamme syntimme ja syyllisyytemme yhteen ääneen synnin tunnustuksen 707 sanoin. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
rukoilkaamme. Pyhä Jumala, laupias Isä, sinä lähetit poikasi maailman pelastajaksi. Sido meidät sanaasi ja pyhitä meidät totuudessa. Auta meitä palvelemaan toisiamme niillä armolahjoilla, jotka olemme saaneet. Rakenna kirkkoasi uskossa ja rakkaudessa sinulle kunniaksi ja ihmisille pelastukseksi. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jesajan kirjan luvusta 55. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kastelevat maan, joka hedelmöityy ja versoo, ja antaa kylväjälle siemenen ja nälkäiselle leivän, niin käy myös sanan, joka minun suustani lähtee. Se ei tyhjänä palaa, vaan täyttää tehtävän, jonka minä sille annan. Ja se saa menestymään kaiken, mitä varten sen lähetän. The second reading is from Hebrews chapter 4, verses 14 to 16. Since then, we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God. Let us hold fast to our confession. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but we have one who in every respect has been tested as we are, yet without sin. Let us therefore approach the throne of grace with boldness, so that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Thank you.
Nousemme kuulemaan tämän sunnuntain evankeliumin. Matteuksen evankeliumin luvusta 5. Jeesus sanoi, teille on opetettu, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa vainoojienne puolesta, jotta olisitte taivaallisen isänne lapsia. Hän antaa aurinkonsa nousta niin hyville kuin pahoille ja lähettää sateen niin hurskaille kuin jumalattomille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, minkä palkan te saatte? Eivätkö publikaanitkin tee niin? Jos te tervehditte vain ystäviänne, mitä erinomaista siinä on? Eivätkö pakanatkin tee niin? Olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Tervetuloa kotikirkkooni. Tunnen elävästi todeksi Paavalin sanan, että piispaksi tultaessa tullaan jaloon virkaan. Erityisesti itäisen hiippakunnan piispan virka on jalo virka siinä, että sen hoitamiseen nykyisinä vuosina on kätketty poikkeuksellisen runsaasti sekä vaivannäön että rohkaistumisen ja siunauksen saamisen tilaisuutta. Näin piispa Ilmari Salomies kuvasi tuntojaan piispan tehtävästä vuonna 1943. Piispa Salomies oli viides Mikkelin hiippakunnan piispojen ketjussa. Yhteys menneisiin piispoihin säilyy myös tänään, kun tuohon ketjuun liitetään uusi palanen. Kirkkovuodessa vietämme tänään lähimmäisen sunnuntaita. Tämä sunnuntai muistuttaa, miten meidän tulisi kohdella toisiamme elämän keskellä. Rakentaa yhteyttä sinne, missä sitä ei ole. Kantaa kortta kekoon yhteiseksi hyväksi. Ja tukea horjuvia elämän askeleita. Kun me annamme omastamme, niin me myös saamme. Mutta tämän päivän Raamatun kohta vaatii meiltä enemmän. Se vaatii, että teemme hyviä tekoja silloinkin, kun se ei oikein sovi omaan pirtaamme. Se vaatii, että rakennamme siltoja, vaikka itselle olisi mieluisampaa rakentaa raja-aitoja. Se vaatii, että autamme apua tarvitsevia silloinkin, kun emme itse oikein olisi siihen valmiita. Tänä päivänä, kun Euroopassa riehuu sota, kotimaassa yhteiskunnallisessa keskustelussa äänenpainot kovenevat ja kirkossammekin raja-aidat tuntuvat nousevan. Tuo Jeesuksen kysymys, jos te tervehditte vain ystäviänne, mitä erinomaista siinä on, on äärimmäisen tärkeä ja käy osuu suoraan asenteisiimme. Jeesus siis kysyy, mitä hienoa siinä muka on, että huudellaan vain omasta kuplasta käsin. Jeesuksen kysymys itsessään sisältää jo vastauksen sekä oletuksen, että taustalla on erilaisia ryhmiä ja yhteisöjä, mutta yhteys niiden väliltä on kadonnut. On päässyt syntymään me ja ne. Ihminen on luotu olemaan yhteydessä. Kristinuskon ydin on yhteys Jumalaan ja yhteys toisiimme. Ihmisen sielussa on Jumalan kokoinen aukko. Kirkkoisä Augustinuksen tutut sanat, sieluni on levoton, kunnes se sinussa, Jumalassa, löytää levon, kuvaavat sielun rauhaa, joka Jumalassa on. Sellaista yhteyttä ihminen kaipaa ja etsii. Mutta yhtä lailla kristinuskon ytimessä on yhteys toisiimme, lähimmäisiimme. Moni tietää, miten kipeää yhteyden katkeaminen voi olla. Sisintä kalvaa. Pandemia ja yhteiskunnassa leviävä yksinäisyys muistuttavat meitä siitä, että me kaipaamme yhteyttä toiseen ihmiseen. Sitä, että tulisi nähdyksi, kohdatuksi, rakastetuksikin. Sellaisen yhteyden kaipaus on meissä jokaisessa.
Usko koetaan hyvin yksityiseksi, mutta uskoa eletään yhteisössä. Ei ole toista ilman toista. Kristilliseen elämään kuuluvat erottamattomasti yhteys Jumalaan ja yhteys toisiimme. Menneisiin sukupolviin meidät yhdistävät myös nuo upeat Antti Salmenlinnan lasimaalaukset. Vasemmanpuoleinen lasimaalaus kertoo luovutetun Karjalan ja Viipurin aikaisen hiippakuntamme historiaa. Paavali Juusten oli Viipurin hiippakuntamme ensimmäinen piispa ja elantoa hankittiin muun muassa peltotöistä ja Enson tehtailta. Mutta toki kuvat kertovat myös yhteyden katkeamisesta. Ja yhteyden katkeaminen tekee aina kipeää. Kirkko on paikka, johon usein hakeudutaan kriisin keskellä etsimään turvaa, lohtua ja toivoa. Tänne mahtuvat jokaisen oman elämän ilot ja surut, ja tänne mahtuvat yhdessä koetut ilot ja kriisit. Tänne saa tulla väsyneenä, uupuneena, elämän satuttamana Jumalan rakkauden haavahoitoon. Jokainen on tervetullut. Aivan kuten nuo kuvat kertovat, yhdessä täällä eletään, kannetaan toistemme taakkoja ja toivottavasti rakennetaan yhteyttä sinne, missä sitä ei ole. Yhteys toisiimme ja Jumalaan syntyy armon ja rakkauden kautta. Nimenomaan Jumalan armon ja rakkauden kautta. Siksikin tuo Jeesuksen esittämä kysymys on tärkeä. Jeesus oli omalla elämällään ja opetuksellaan esimerkkinä Jumalan rakkaudesta, joka ylittää kaikki rajat. Kristinusko on perusluonteeltaan ulospäin suuntautuvaa ja rajat ylittävää. Se toteutui jo luomisessa ja sekä Jeesuksen syntymässä. Taivas tuli julki maailmassa. Kristinusko myös levisi aikoinaan muun muassa siitä syystä, että se ylitti kaikki raja-aidat. Yhteiskuntaluokat, sukupuoliroolit, kielimuurit ja niin edespäin. Jumalan armon sanoma on ylitsevuotavaa. Jeesuksen vastaus omaan kysymykseensä ei päästä meitä helpolla. Olkaa täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Miten olla yhtä täydellinen kuin Jumala? Siihen emme koskaan yllä ja Jumala meitä siltä harhalta varjelkoon, mutta miten voisimme olla edes hitusen Jumalan rakkauden kaltaisia? Ihminen ei voi määrittää Jumalaa. Jumala määrittää itse itsensä ja vastaa kysyjille, että hän on kuka hän on. Siihen on ihmisen tyytyminen. Mutta Raamattu kyllä kertoo meille Jumalasta. Johannes kirjoittaa näin. Rakkaat ystävät, rakastakaamme toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Jokainen, joka rakastaa, on syntynyt Jumalasta ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, ei ole oppinut tuntemaan Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Eli jos kykenet tuntemaan rakkautta, niin tunnet myös Jumalan. Ja rakkaudessa, hänen kauttaan, syntyy yhteys. Jumalan rakkaus on sieluun asti käyvää, elämää muuttavaa rakkautta. Kun Jumalan rakkaus koskettaa sielua ja sydäntä, niin se väistämättä jatkaa matkaa eteenpäin. Siksi Jumalan rakkauden tulee näkyä myös teoissa. Jeesus odottaa meiltä, että emme elä itsekeskeisesti omassa kuplassamme, vaan etsimme aktiivisesti yhteyttä. Pidämme huolta siitä, että äänenpainot eivät enää kovene. Ja rakennamme yhteistä yhteiskuntaamme ja yhteistä kirkkoamme. Kokonaisuus rakentuu eri näkökulmasta, ja Jumalan täydellisyyteen tarvitaan meitä kaikkia. Voiko olla niin, että yhdessä ilmennämme Jumalan täydellistä rakkautta? Kirkon ykseys on Kristus, mutta yhteys on myös meidän vastuullamme. Yhteys rakentuu keskinäisestä kunnioituksesta, siitä, että katsomme silmiin, kohtaamme toinen toisemme, autamme apua tarvitsevia ja rakennamme enemmän kuin revimme. Toivon, että muistamme yhteyden tärkeyden omassa elämässämme, yhteiskunnassamme ja kirkossamme. Tänään minut vihitään Mikkelin hiippakunnan piispaksi.
Olen yksi osa piispojen ketjussa. Omalta osaltani haluan rakentaa yhteyttä viranhoidossa piispa Salomiehen tavoin vaivannäön, rohkaistumisen ja siunausten saamisen kerran. Uskon, että yhdessä me pystymme rakentamaan tällaista yhteyttä ja sen rakentamiseen kutsutaan meitä kaikkia. Tuohon vanhaan vuodelta 1935 olevaan piispankaapuun on kirjailtu Paavali Justeenin Suomen piispainkronikan alkusanat latinaksi. Suomeksi tuo teksti kuuluu: Herramme Jeesuksen Kristuksen lunastustyön perusteella olemme taivaallisen elämän perillisiä. Yhteys syntyy Jeesuksen lunastustyön kautta ja yhdessä me olemme taivaallisen elämän perillisiä. Tunnusta nyt uskosi yhdessä seurakunnan kanssa. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella, ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden, pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon,
tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Seurakunta voi istuutua. Tahdotko Jumalan avulla pysyä lujana tässä kirkon uskossa ja vahvistaa siinä seurakuntalaisia? Tahdon. Sådan skal man betragte os som Kristi tjenere og som forvaltere af Guds hemmeligheder. Her kræves det så af forvaltere, at de findes tro. Så dit øre lytter til visdom, og du åpner hjertet for forstand. Ja, om du kalder på innsikt og roper høyt etter forstand. Olet ottanut vastaan kutsun Mikkelin hiippakunnan piispan virkaan. Tahdotko hoitaa tätä virkaa oikein ja uskollisesti Jumalan sanan ja kirkkomme tunnustuksen mukaan? Tahdon. Ja Jeesus astus neinte juurte ja kõneles neile. Minulle on antud kõik meeleval taevas ja maa peal. Minge siis, tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid isa ja poja ja pühavaimu nimesse ja õpetades neid pidama kõike, mida mina olen teid käskinud. Ja vaata, mina olen iga päev teie juures ajastu lõpuni. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. De ska göra det heliga mer fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp. Tahdotko valvoa, että evankeliumia saarnataan puhtaasti, sakramentteja jaetaan Kristuksen asetuksen mukaisesti ja seurakuntia hoidetaan kirkkomme järjestyksen mukaan? Tahdon. Viseljetek gondot tehát magatokra és az egész nyájra, amelynek őrizőjévé tett titeket a Szentlélek, hogy legeltessétek az Isten egyházát, amelyet tulajdon vérével szerzett. Sá sem mikill vill verða meðal ykkar sé þjónn ykkar. Og sá vill fremstur vera meðal ykkar sé allra þræll. Því að mannssonurinn ekki kominn til þess að láta þjóna sér, heldur til að þjóna og gefa líf sitt til lausnargjalds fyrir alla. Tahdotko edistää kaikkea, mikä rakentaa Kristuksen kirkkoa ja elää niin, että olet esikuvana seurakunnalle? Tahdon. Kaikkivaltias Jumala, auttakoon sinua pitämään sen, minkä nyt olet luvannut. Vieköön hän itse päätökseen sinussa alkamansa hyvän työn. Sillä valtuutuksella, jonka Kristuksen kirkko on Jumalan tahdon mukaisesti minulle antanut, vihin sinut piispan virkaan Mikkelin hiippakunnassa Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Tällä kertaa piispalle on teetetty uusia virkaan liittyviä vaatteita. Kaapun alun perin tehty Viipurin hiippakunnan piispalle vuonna 1935, kuten myös hiipan alkuperäiskappale. Tämä on kopio. Piispan saa vain samalta vuodelta. Ruotsin kuningas Gustav IV Adolf antoi piispan ristin 1805. Thank you.
Siunatkoon sinua, kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, ja pyhittäköön hän sinut palvelemaan Kristuksen kirkkoa aina ja kaikkialla. Aamen. Rukoilkaamme. Pyhä Isä, iankaikkinen Jumala, me kiitämme sinua siitä, että suuressa rakkaudessasi meitä ihmisiä kohtaan lähetit ainoan poikasi Jeesuksen Kristuksen meille vapahtajaksi, sielujemme paimeneksi ja ylipapiksi. Kiitämme sinua siitä, että perustit kirkkosi maan päälle ja annoit sille kaitsijan viran. Me rukoilemme, anna Pyhän Hengen lahja palvelijallesi Mari Parkkiselle, joka nyt on vihitty piispan virkaan. Anna hänelle kestävyyttä ja uskollisuutta, nöyryyttä ja viisautta kansasi palvelemisessa. Rohkaise häntä julistamaan evankeliumia puhtaasti ja puolustamaan totuuttasi. Auta häntä tukemaan seurakuntien työntekijöitä ja muita vastuunkantajia. Täytä hänet rauhallasi ja anna hänelle luottamus siihen, että sinä olet hänen kanssaan. Vahvista hänen uskoaan, toivoaan ja rakkauttaan. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta, joka sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee iankaikkisesta iankaikkiseen. Rakkaat kristityt, Mari Parkkinen on vihitty tämän hiippakunnan piispaksi. Ottakaa hänet rakkaasti vastaan, tukekaa häntä hänen työssään ja kantakaa häntä rukouksissanne Jumalan eteen. Jeesus sanoo, kaitse minun lampaitani. Lähde rauhassa ja palvele Herraa iloiten.
rukoilkaamme. Rakas Jumala, sinun armosi vapauttaa meidät elämään lapsinasi. Anna kirkkosi olla näkyvä merkki uskosta, toivosta ja rakkaudesta. Siunaa kirkkoasi Pyhän Hengen lahjoilla. Anna elämämme olla vastaus siihen rakkauteen, jolla sinä olet rakastanut meitä. Kiitos, että sinä luot uutta elämää. Pyhässä kasteessa olet kutsunut elämään lapsinasi Peikko Eino Antero Hujasen, Aapo Jaakko Tapani Ikosen, Patrik Taisto Aare Tarhosen ja Sofia Annika Tiaisen. Siunaa ja varjele heitä sekä heidän perheitään ja kummejaan. Anna seurakunnan olla heille Kristuksen syli. Ympäröi aina rakkaudellasi. Pyhä Jumala, sinun kädessäsi ovat elämämme päivät. Uskomme sinun suojaasi, seurakuntamme jäsenet, jotka olet kutsunut keskuudestamme pois. Aune Mirjam Kakriainen, 92. Pirkko-Liisa Miettinen, 91. Pentti Antti Juhani Viitala, 87. Maija Kaarina Pulkkinen, 85. Eero Ensio Korhonen, 80. Erkki Jorma Juhani Heinikainen, 77. Ritva Liisa Annikki Parkkinen, 70. Kari Olavi Tiirikainen, 67. Ja Seppo Juhani Rahikainen, 63 vuoden iässä. Lohduta surevia. Auta meitä luottamaan siihen, että sinä kannat sylissäsi kuolemankin rajan yli. Rukoilemme kirkon näkyvän ykseyden puolesta. Anna kirkkosi uudistua ja evankeliumin edetä koko maailmaan. Vahvista ja lähetä uskollisia palvelijoita valtakuntasi työhön. Siunaa Mikkelin hiippakuntaa ja sen seurakuntia. Rukoilemme ystävyyshiippakuntamme ja ystävyysseurakuntiemme puolesta. Tee meistä kaikista kirkon rakentajia. Ohjaa meitä olemaan osa hyvän tahtosi toteutumista tässä maailmassa. Armollinen Jumala, sinä tunnet seurakuntalaisten esirukouspyynnöt. Siunaa, varjele, lohduta ja rohkaise. Siunaa Mari Parkkista, joka on tänään vihitty hiippakuntamme piispaksi. Rohkaise häntä pyhällä hengelläsi. Auta häntä pysymään lujana uskossa ja elämään totuudessa ja rakkaudessa. Vahvista häntä väsymyksen hetkinä. Johdata ja varjele häntä, hänen perhettään ja läheisiään. Auta heitä tukemaan toisiaan ja elämään yhdessä sinun edessäsi. Täytä palvelijasi rauhalla ja anna hänelle luottamus siihen, että sinä olet aina hänen kanssaan. We have been baptized to be God's children. Transform us back into guardians of your creation. Grant your peace and love into our hearts and homes. Bring visible peace to nations in this world. Bless and guide our governments and all those who are in powerful positions. Help us to bring justice and righteousness with earth and on earth. Help us to support the poor and the sick. Console all who suffer. Open our eyes to behold your presence and strengthen our hands to work for justice for all the creation. Let the world rejoice together and give your praise forever. We pray in the name of Jesus Christ. Anna rauha, varjele meitä.
Tällä hetkellä rauhan puuttumisella on kova hinta. Isoset ja nuorisotyön ohjaajat keräävät kolehdin messun jälkeen ulkoovilla. Lahjasi osoitetaan Mikkelin tuomiokirkkoseurakunnan Ukraina-keräykseen kirkon ulkomaanavun kautta. Kodeissa on mahdollista osallistua Ukrainan sodasta kärsivien katastrofikeräykseen. Pyhä Jumala, siunaa lahjamme ja lahjan saajat Ukrainassa. Messun jälkeen kokoonnumme kirkkokahveille seurakuntakeskukseen. Seuraavan virren aikana kastettujen läheisillä on mahdollisuus ripustaa oman kastetun kastelehti kastepuuhun. Laulamme virrestä säkeistöt 1-3. Herra olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet korottanut oikealle puolellesi. Ylemmäksi kaikkia valtoja, voimia ja herruuksia. Hänen lupauksensa mukaan sinä olet vuodattanut Pyhän Hengen, niin että kaikki kansat ja kielet julistaisivat sinun suuria tekojasi. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Hyvä, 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 hyvä.
Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä, te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, pyhän hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Thank you.
Ehtoollista voi nauttia kuudessa eri pisteessä. Käsiohjelmassa on ohjeistettu tästä. Kaikki ehtoollisleipä on gluteenitonta. Alkoholitonta viiniä saa täältä alttarilta. Autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Tulkaa, kaikki on jo valmiina. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu.
lihaksesi vuodatettu. Herramme Jeesukseen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesukseen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesukseen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesukseen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesukseen Kristuksen ruumis, sinun. Herramme Jeesukseen Kristuksen ruumis, sinun. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Herramme Jeesuksen Kristuksen puolesta sinun vuodat. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Herramme Jeesuksen Kristuksen puolesta. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Sinun puolesta sinä. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Veri sinun puolesta sinä. Sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri. Puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi. Sinun puolestasi vuodatettu. Thank you.
Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi annettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis, sinun puolestasi vuodatettu. Herramme Jeesuksen Kristuksen veri, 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 sinun puolestasi vuodatettu. Jesuksen Kristuksen veri.
Jeesuksen, Kristuksen veri, sinun puolestasi vuodatetaan. Lähetys on pian päättymässä, mutta messu jatkuu Mikkelin tuomiokirkossa. Herran siunauksena lukee piispa Mari Parkkinen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään.